Ida Albert-mitalli on tunnustus työstä teatterissa. Tällä kertaa sen saa näyttelijä, joka on vuosikymmenien ajan seisonut iltaillan jälkeen yleisön edessä kertomassa roolihenkilöidensä elämästä. Ansiokkaasti. Mutta jostain käsittämättömästä syystä tämä ei olekaan hänelle riittänyt. Ei. Hänen on täytynyt myös ohjata. Ansiokkaasti. Mutta jostain vielä käsittämättömämmästä syystä tämäkään ei ole riittänyt. Ei. Hän on toiminut myös teatterinjohtajana. Ihan pienissä ja ihan suurissa teattereissa. Nyt tietysti herää kysymys, onkohan hän ihan viisas? Kyllä hän on. Ja tänään hän saa tästä kaikesta urhoollisuusmitalin. Hieno englantilainen näyttelijä John Gielgud on sanonut, hyvältä näyttelijältä vaaditaan mielikuvitusta, itsekuria, ahkeruutta ja jos mahdollista, huumorintajua. Tämänkertaisen Ida Albert-mitalin saaja täyttää nämä vaatimukset. Hyvät naiset ja herrat, purjehtija, kirjailija, ohjaaja, teatterijohtaja ja edelleen näyttelevä professori Lasse Pöysti. Tämä on sellainen tilaisuus, että tässä ei oikeastaan tarvitse sanoa yhtään mitään muuta kuin sydämellinen kiitos. Minä tiedän tarkalleen, minkä palkinnon olen tänään saanut. Ja minä tiedän, mitä te tiedätte, ja ainoastaan sitä yhtä paljon kuin minä. Niin, että minä voisin hyvin päättää puheeni sanomalla sydämellinen kiitos. Mutta jos teillä on vähän aikaa, minä kertoisin sen tiedän tähän liittyvän näkyvällä vaihoksen. Tarina alkaa Kuhmossa eräässä autossa muutama vuosi sitten. Olli Mustonen kertoi, että hän oli Lontoossa nähnyt henkilön, joka oli nähnyt henkilön, joka oli nähnyt henkilön, joka oli nähnyt Beethovenin. Se oli hyvin merkillinen hetki silloin siinä autossa. Minä tajusin, mitä Olli koki ja oli tajunnut silloin, kun yhtäkkiä syntyi sellainen puhelinpatsaiden rivi, joka ylti aina mestariin saakka. Nyt minä haluaisin sanoa teille, että kun kuulin tästä palkinnosta, jonka tulin saamaan, niin jäin miettimään, että mitäs kaikkea siihen oikeastaan liittyy. Ja silloin mieleeni tuli se, että minä olen ollut kollega henkilön kanssa, joka on ollut kollega Ida Albertin kanssa. Ja sitä tietä menee ajatukset siis Bergumeihin saakka ja niin edelleen. Ja jollain kummalla lailla minä ikään kuin tunsin ujuttautuvani siihen pitkään linjaan, joka suomalaisen teatterin on luonut. Tämän tällaisen kokemuksen mahdollistaa 3 asiaa. Ensinnäkin se, että minä olen aloittanut aika aikaiseen tämän homman. Ja että Jussi Snellmanilla oli niin pitkä näyttelijäura,
että hän oli sekä minun että Iida Aarterin kollega. Mä vakuutan teille, että on hyvin voimakas ja noin vatsaa myöten ottava elämys se, että tuntee kaikesta huolimatta olevansa tämän suomalaisen teatterin taipaleen eräs porrasaskel. Ja katse kääntyy eteenpäin, niitähän tulee sitten edelleen. Mutta